puheenvuoron päätteeksi. — Valtiovarainministeri Saarikko, 7 minuuttia. Arvoisa puhemies! Kiitos jo hyvän joulun toivotuksista. Työtä on kuitenkin vielä ennen joulun saapumista meillä kaikilla yhdessä paljon jäljellä. Ja ensiksi haluan kiittää valtiovarainvaliokuntaa hyvästä yhteistyöstä tämänkin kuluneen vuoden aikana tästä mietinnöstä ja myös muille valiokunnille asiaan ja valtion budjettiin laajasta perehtyneisyydestä. Ryhmäpuheenvuoron esittäjille myös kiitos. Ennen kuin kommentoin tätä valtion budjettia ja valiokunnan mietintöä, niin esitän oman arvioni tästä tilanteesta, johon olemme päätyneet sähköhinnan osalta. Se tilanne on vakava, ja se ei ole pelkästään sähköhinnan vuoksi, vaan myöskin sähkön saatavuuden vuoksi. Tätä kaikkea ennakoidakseen hallitus jo osaksi ensi vuoden budjettia toteutti toimia, joilla tuetaan niitä kansalaisia ja niitä koteja, joissa sähkölaskut kasvavat kohtuuttomimmiksi ja suurimmiksi, eli omakotitaloasukkaat, joiden koti lämpiää sähköllä ja joiden sopimus on epäedullinen, siis pikemminkin kallis, johtuen sopimusmuutoksista tai pörssisähköstä. Aivan kuten täällä sosiaalidemokraatit ryhmäpuheenvuorossa esitti, kuitenkin kuluneen syksyn aikana asiat ovat osaltaan sähkön saatavuudessa ja sitä kautta hinnassa kehittyneet huonompaan suuntaan, kun uutiset Olkiluodosta ovat olleet ikävää kuultavaa. Edelleen on epävarmuus siitä, missä vaiheessa Olkiluoto 3 tulee sähkön tuotantoamme täysimääräisesti vahvistamaan. Uskon, että kaikki täällä toivomme, että pian. Työ- ja elinkeinoministeriö ja valtiovarainministeriö on seurannut herkeämättä tätä tilannetta koko syksyn, ja Suomi on tehnyt kaikkensa sen eteen, että EU-pöydissä löytyisi yhdessä ratkaisu, jolla sähkömarkkinaa voitaisiin muokata. Parhaillaan pääministeri on loppuviikon Brysselissä, jossa aivan varmasti huippukokouksessa käsitellään taas kerran energiakriisiä, puhumattakaan siitä, mitä energiaministerit ovat tehneet tämän koko syksyn ajan. Valitettavasti EU-pöydissä yhteistä ratkaisua ei ole saatu. Se on erittäin turhauttavaa, ja tätä työtä ja taistelua on jatkettava. Sen lisäksi on päätetty kansallisista toimista, joista eduskunta saa työpöydälleen heti ensi vuoden alussa energiayhtiöiden lisäveron, joka ikään kuin verottaa pois niitä kriisin aiheuttamia ansaitsemattomia voittoja. Tässä keskustelussa kuitenkin, arvoisa eduskunta, on kuultu nyt pääministeripuolueelta ehdotus siitä, että he kannattavat hintakattoa sähköön. Pidän esitystä erittäin ymmärrettävänä ottaen huomioon tilanteen suomalaisissa kodeissa. Pidän sitä erittäin ymmärrettävänä. Työ- ja elinkeinoministeriössä on parhaillaan käynnissä vimmattu työ, jossa arvioidaan eri maiden käynnissä olevia malleja, valmistelussa olevia malleja, koska jokainen Euroopan maa miettii nyt näitä samoja asioita, kun kansainvälistä EU:n yhteistä ratkaisua ei ole saatu. Mutta koska keskustelemme täällä nyt valtiovarainvaliokunnan mietinnöstä ja Suomen taloudesta, joudun toteamaan, että tämä esityksen mittakaava on miljardimittakaava. Se on miljardimittakaavan esitys. Ja jos esitys perustuu ajatukseen siitä, sopinee, että jatkan, arvoisa puhemies. Minusta esityksen mittakaava on sitä luokkaa, että jos se on ajateltu rahoitettavaksi tällä energiayhtiöiden lisäverolla, on hyvä muistaa, että se vaikuttaa valtion budjettiin vasta vuonna 2024. Mikäli tällaiseen ratkaisuun halutaan yhdessä päätyä, joka on ymmärrettävää kansalaisten kärsimysten ja energiahinnan vuoksi, sillä on niin massiivinen vaikutus alijäämäämme ja valtion talouteen, että pidän perusteltuna vaalikauden ollessa näin loppusuoralla ja vaikutuksen koskien koko ensi vuoden alijäämää, että pääministeri kutsuu tästä aiheesta keskustelun hallitus-oppositiorajan yli. Se on iso kansallinen kysymys koko Suomelle. Mikäli päädymme valmistelemaan hintakattoa, se on miljardiluokan kysymys. Minä olen avoin kaikille ehdotuksille, jotka ratkaisevat tätä tilannetta, ja niitä ehdotuksia hallituksen piirissä on syksyn mittaan valmisteltu monia, tuotu eduskuntaan, tehty päätöksiä ja valmistelua tehdään koko ajan. Mutta ehdotuksen mittakaava, kun keskustelemme täällä ja kuulen puheenvuorot huolesta valtion velkaantumisesta. Esityksen miljardimittakaava on sitä luokkaa, että asiasta on perusteltua käydä yhteistä keskustelua. Ja arvoisa puhemies, tarvitsisimme tietenkin myös tiedon siitä, minkälaista mallia tarkalleen ottaen tämä esitys pitää sisällään. Hallituksen piirissä näitä keskusteluja tietysti on käyty, mutta
Parhaillaan on tärkeää arvioida, minkälaisia vaihtoehtoja Euroopan pöydissä muissa maissa on esittelyssä, käsittelyssä, ja arvioida myöskin, joka on erittäin vaikeaa, minkälaiseksi sähkön hinta voi kehittyä, koska sillä on merkitystä sekä vuodelle 2024 rantautuvan lisäveron kertymän osalta ja ennen kaikkea sen osalta, mitä tämä hintakattoehdotus valtion taloudelle maksaa. Ystävät hyvät, meillä kaikilla on huoli suomalaisten taloudellisesta toimeentulosta. Se on tämän salin yhteinen huoli, eikä tässä kysymyksessä ole helppoja ratkaisuja. Ei oikeaa eikä väärää. Ja sama huoli koskee ainakin valtaosaa tätä salia, että Suomen valtio on velkaantunut näiden aiempien kriisien jälkeen merkittävästi. Korona, sota ja siihen liittyvä varautuminen, energiakriisi. Ja nämä uudet ratkaisut edellyttävät siis taloudessa uusia poikkeuslausekkeita, mikäli tällaiseen päädyttäisiin. Arvoisa puhemies, ehkä tämä nyt keskustelussa ajankohtaisimpana osiona ja sitten muutama sana, jos sopii vielä tästä valtiovarainvaliokunnan mietinnöstä. Sen mukaan hallituksen talouspolitiikka on ollut kriisinkestävää ja vastuullista ja mietinnön mukaan hallitus on luotsannut Suomen onnistuneesti läpi aiempien kriisien ja toteuttanut laajoja toimia, joilla on turvattu työpaikkoja ja toimeentuloa ja helpotettu myös yritysten taloustilannetta. Julkista velkaa on jouduttu lisäämään, mutta ratkaisuille on ollut eduskunnassa laaja tuki. Rohkenen sanoa, että laajempi kuin mitä nämä puheenvuorot täällä tänään taas asiasta kertoivatkaan. Koronapandemian väliaikaisilla toimilla estettiin talouden kasvupotentiaalinen pitkäkestoinen heikentyminen. Ja Venäjän hyökkäyssota pysäytti kuitenkin talouden elpymisen ja lisäsi julkisten menojen nousupaineita. Työllisyys on kuitenkin pitänyt pintaansa. VAVin mietinnön mukaan hallituksen asettama 75% työllisyystavoite on saavutettu, kun huomioidaan laskentaperusteiden muutos. Ja samalla on todettava, että talouden tasapainottamiselle asetettuja tavoitteita ei saavuteta vaalikauden aikana useiden poikkeuksellisten kriisien vuoksi. Arvoisa puhemies, koska minulle varattu aika kului nyt tämän ajankohtaisen tilanteen kommentointiin, joka lienee perusteltua, toivon, että saa myöhemmin mahdollisuuden kommentoida myös erityisesti oppositiopuolueiden vastalauseita ja niihin minusta sisältyviä ei niin pieniäkään ongelmia suhteessa siihen, mikä on toteuttamiskelpoista ja oikeaa. Näin, kiitoksia. Sitten siirrytään debattiin. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat käyttää vastauspuheenvuoron tai lisäpuheenvuoron.